No niin, se olisi toivevideon paikka. Tuossa joskus taannoin tein videota, olikohan se nyt näistä emäntäkalenterin naisista tai Hilmasta tai jostain, mutta mulle tuli sähköpostiin pyyntö, että tehdään video, millä tavalla voisi löytää emänän tai saada naisen taloon tai ylipäätään saada naista. Ja itsellä nyt on niistä vähemmän kokemusta, kun on ollut enemmän taipuvainen tämmöisiin pitkiin parisuhteisiin, mutta tästä nyt ei ole kauankaan aikaa. Tuolla tansseissa törmäsin sitten kaveriin, joka vaikutti olevan niin kuin enemmän kuin kalaveissä nämä vastakkaisen sukupuolen kanssa. Ja olin seurannut hänen toimintaa jo sivusilmällä pitemmän aikaa, että monena iltana sieltä vaan seuran kanssa lähettiin, vaikka yksin tultiin, ja ihan tavallisen näköinen kaveri, vielä tavallisempi kuin meikäläinen. Ei ollut pitkä eikä komea, ei valunut sataset takataskusta. Ja huomasin sitten, että se meni kaljalle ja mä ajattelin, että nytpä on meikäläisen tilaisuus, että kävelin kysymään ihan suoraan, että mikä on sinun salaisuus, millä sinä oikein noita emäntiä talutat aina tuosta ovesta ulos. Ja en nyt ihan näin suoraan kysynyt, mutta pienen pohjustuksen jälkeen. Ja niinhän se kaveri rupesi avautumaan asiasta ja luetteli mulle muutamia jippoja, millä se onnistus. Ja ensimmäinen oli, että pitää mennä ihmisten ilmoille. Kukaan ei tule kotoa hakemaan. No se on selvä asia. Vaikka on kaikki maailma nettideittipalstat olemassa. Se on vaan kuitenkin semmoista matkan päästä tapahtuvaa tutustelemista. Ihminen pitää nähdä elävänä, sitä pitää päästä koskettamaan ja haastamaan, sitten vasta tietää, että onko se mulle kääpänen ja onko minä sille kääpänen. Eli peräkammarista mars ulos, kohta yksi. Sitten toinen kohta, että ei pidä kävellä kuin Euroopan omistaja, takki auki, mutta ei pidä mennä nurkkaan nyhjöttämään. Kävelee sillä lailla ja esiintyy muuten niin kuin olisi hommat kohillaan, elämä on mallillaan ja takataskussa on muutakin kuin pölyisiä lottokuponkia. Eli puhuu itsevarmuudesta. Itsevarmuus on kuulemma seksikästä. Ja sillä ei ole mitään tekemistä rahan kanssa, vaan se, että on niin kuin sinut itsensä kanssa. Sitten kolmas asia. Ole oma itsesi. Jos esittää jotain muuta, sitä nyt ei jaksa hirveän pitkästi näytellä. Kun rupeaa tavallaan se tottuus valakiemaan, että tässähän ollaan niin jotakin muuta kuin mitä esittää. Että jos tunnustaa tai tietää, että on itsellään jotain huonoja piirteitä tai semmoisia vähemmän viekottelevia, niin ei niitä nyt kannata piilotella, mutta ei niitä ainakaan kannata korostaa.
panelo vähän syrjemmäksi ja jos tietää, että joku piirre on semmoinen, joka on toivottava, niin niitä voi tietysti vähän nostaa paremmin näköiselle. Tai ennen kaikkea, että on semmoinen kuin on. Ja jos ei se kelepoo, niin sitten se vaan ei kelepoo, kun se näätteleminen ei niin kuin hirveän pitkällekaan. Neljäs asia, ihan tämmöisiä elämän perusasioita, jotka vaan tuntuu joskus monelta unohtuvan. Huolehdi hygieniasta. Eli kun lähdetään ihmisten ilmoille, niin ihan hyvä tapa, tämmöinen niin kuin jo kohteliaisuuselementti on, että kävisi suihkussa, pesisi hampaansa. Varsin niin, jos on tämmöisellä matkalla, että jos ollaan niin kuin havittelemassa sitä toista sukupuolta, niin aika perusasioita, että pikkusen pistetään paikkoja kuntoon. Voi kuulostaa joltakin tämmöiseltä ulkokohtaiselta, mutta valitettava tosiasia, että jos toisen henki haisoo kun ketun syötti, niin ei sitä nyt niinku hirveen kaavan jaksa katella. Sitten kohta viisi. Vaikea suomalaiselle miehelle pitäisi opetella puhumaan ihan pelkällä elekielellä ja hymyilemällä harvoin ne asiat etenee. Ja varsinkin niistä paljon puhutuista ja pelätyistä tunteista, miltä joku asia tuntuu. Puhuminen on sitten taas semmoinen, niin kuin, tai sanotaan, että puhumisen ja kuuntelemisen niin kuin suhde on semmoinen taitolaji, että on sanottu tai sanotaan, että ihmisellä on yksi suu ja kaksi korvoa sen takia, että pitäisi kuunnella enemmän. Tämän miehen mielestä se männöö justiinsa näin, että aika moni ehtii nimenomaan sitä kuuntelijata. Mutta ei tietysti niin kuin pidä olla ihan tuppisuuna, jos varsinkin jos kysytään jotta. Sitten kohta 6. Vaikka kuinka kehotetaan, että pitäisi olla oma itsensä, aika harva ihminen on sitten kuitenkaan semmoinen kuin mitä se todellisuudessa on. Tuommoisissa tilanteissa, jossa ollaan niin kuin ison väkijoukon keskellä. Johtuu siitä, että niitä omia kenties ei niin miellyttäviä piirteitä piilotellaan ja hyviä piirteitä tuodaan näköiselle. Ihmisillä on kuta kuumempia traumoja, luurankoja kaapeissaan lapsuudesta, aikaisemmista parisuhteista, työelämästä, armeijasta, koulusta, kellä mistäkin. On tultu huonosti kohdelluksi ja tämä on sattunut. Mitä vähän nyt tilanteita ihmisille sattuukaan ja ihmiset kantaa niitä murheita mukanaan ja toisiin ne vaikuttaa enemmän kuin toisiin. Ja kaveri kertoo, että ei kannata ruveta psykologiksi niiden toisten murheille. Se iso juttu on, kun jaksaa kuunnella ja olla kiinnostunut, että se on ihan parasta terapiata ja naiset on ehkä semmosia, että ne eniten kaipoo sitä
kuuntelevata korvoa, kun puhuvata suuta. No, siinä nyt sitten haasteltiin jo välissä kaikkea muuta ja palattiin sitten teemaan, kun muistettiin. Ja moneskohan kohta liian ollutkaan, mutta kuulemma kannattaa naista imarella, ei sillä tavalla, että se männöö toveriksi, vaan sopivasti, hienovaraisesti, omilla sanakäänteillä, vaikka kaikessa yksinkertaisuudessa, että näytät hyvältä, näytät aika syötävän hyvältä, näpsäkän näköinen mekko sulla, on kyllä aina tykännyt tuommoisesta tukasta tai jotain vastaavaa. Ja vaikka se toinen ei niin kuin sitä niin kuin totena ottaiskaan, niin on kuulemma jännä asia, että ne endorfiinit lähtöä siitä liikenteeseen. Se on joku psykologinen ilmiö. Että se kehu vaikuttaa verenkiertoon, vaikka se järki väittää toista. En ole mikään ala-asiantuntija, mutta kuulosti hirveän uskottavalta. Siihen sitten jatkona, että nainen pitäisi saada nauremaan. Nauraminen erittää kuulemma myöskin endorfiineja. Ne on ilmeisesti jotain hormonia. Toinen tullut hyvälle tuulelle ja kun se on hyvällä tuulella, niin yhtäkkiä tullut lisääntyminen mieleen ja siihen tarvitaan miestä. Ja joku tämmöinen logiikka siinä asiassa oli. Elikkä. No, huumori on yksi väline, jolla nainen saadaan nauremaan kutittelun lisäksi. Ja jos nyt on tuntemattomasta kysymys, niin se kutittelu nyt ei ehkä ole sitten ensimmäinen mahdollinen, ainakaan hyvä valinta. Ja kannattaa nyt vaikka jostain, jos ei omaa tilannekomiikkaa, niin vaikka joku hyvä vitsi opetella jostakin. Tai tarina. Mutta jos ei ole sen sortin huumorimiehiä, niin sitten ehkä kannattaa kuitenkin se vitsipuoli unohtaa. Ehkä mikään ei ole nolompaa kuin semmoinen puujalakavitsi, jossa kuulija tuntee lähinnä myötä häpeää. Sitten viimeinen vinkki kaverilta. Naisen tärkein erogeeninen alue. Ei suinkaan ole sillä puseron alla, eikä housunkaaluksen alla, vaan se on korvien välissä. Vai muistilappu tipahti. Elikkä muistelen nyt, mitä se kaveri huastoi. Elikkä pitäisi päästä niinku sen daamin ihon alle. Semmoiseen niinku sielujen sympatiaan, samanhenkisyyteen. Ollaan niinku yhteisellä aallonpituudella. Joku tämmönen viesti ja sehän nyt on varmaan niinku ihan totta, että jos on niinku kovin erilaiset näkemykset vaikkapa suhtautumisesta yhteiskuntaan, eli politiikasta. Toinen on hyvin vasemmalta ja toinen oikealta, niin
ehkä nyt kannattaa enemmän myötäillä toisen ajatuksia, kun ruveta käymään kiihkeää väittelyä näkemysten oikeellisuudesta. Ei tarkoita sitä, että tarvii sitä omaa mielipiteitä vaihtaa tai olla ilmaisematta, mutta ei siten, että kannata ehkä semmoista barrikaadia rakentaa. Vaikka sattuisi olemaankin kuinka intohimoinen aihe, niin kuin tämmöiset politiikat ja uskonnot tahtoo monelle olla. Tämmöisiä terveisiä sain minä ja välitän ne nyt tässä kuulijoille tai sille, keltä tämä toive tuli. Ja Suomi tarvii veronmaksajia ja lapsia. Meillä on väestörakenne aika lailla niin kuin sanoisinko niin kuin keski-ikäis vanhuspainotteinen, eli tarvittaisiin nuorta verta kehiin, jotta Suomi ei joku kaunis päivä lakkaa olemasta sen takia, että ihmisiä ei enää synny. Ei muuta kuin rohkeasti ulos ja pistämään itseänsä likoon, ainakin noin kuvaannollisesti ja ehkäpä sitten jossain vaiheessa myös ihan kirjaimellisesti. Tällaista tänään. Se on moro.